rakas veli. Me olemme tulleet edesuskakluksella sinun eteesi rakkaudella altapäin. Olemme halunneet lähestyä sen uskon jälkeen, joka Jumalan pyhässä Sionissa on vallinnut. Sinä olet, veli, syntiin langennut, mutta me haluamme kuuluttaa, että armo kuuluu kaikille. Sinäkin saat uskoa syntisi anteeksi, vaikka oletkin monessa vikaan joutunut ja paatunut. Me olemme sinua nyt hoitaneet ja me kaikki näemme, että tuo hoito on kantanut uskon hyviä hedelmiä ja haluamme jättää sinut Jumalan rauhaan.